Tänään meillä on tunnelispesiaali. Niin. Mad Grog on testissä. Perus 5/5 on. Maistoin äsken ja sitten saa huimat 15 € panttia. 15 senttiä. Perus keltaista kusta. Sitten tämmöstä perushommelia. Perusjuttua. Ja aika paljon näitä tämmösiä paskoja täällä näin. Ja tossa on tommonen, näyttäisi olevan tommonen krokotiililla on suu auki tossa noin. Ja siitä tulee sana Mad Grog, eli mieletön kroki. Tämmönen peruspaska. Täällä on haamuja seinillä, yritetty tehdä tämmöstä peruspaskaa. Tunnelispessu. Tossa näkyy mun käsi äsken. Ja no niin, sitten vaan litkitään. Perus hyvä.